Tervetuloa Hyvinkään Mustamännistöön tänne Palokankaan katu 13 Perttaan. 5 makuuhuonetta, paljon harrastetilaa, pientä arjen luksusta, upea kokonaisuus. Mennään katsomaan. Avarat oleskelutilat suorastaan vaativat nauttimaan vapaa-ajasta perheen ja ystävien kanssa. Puustelin käytännöllisessä keittiössä on arjen ekstraa tarjoileva festivon-kylmiö ja viinikaappi. Keittiön puolella on paikka arkiruokapöydälle ja olohuoneen puolella loistotila jopa 12 hengen ruokapöytää varten. Yksi makuuhuoneista on alakerrassa, sen yhteydessä on pukeutumishuone ja erillinen WC. Pukeutumishuoneen läpi on kulkutila vaan kodinhoitohuoneeseen. Sisääntulokerroksen toinen WC on eteisaulan jatkeena. Yläkerrassa on 4 makuuhuonetta, 2 parveketta, iso oleskelutila ja kylpyhuone. Kellarikerroksessa on tilaa harrastuksille ja nautiskelulle. Harrastehuone taipuu moneen. Halutessasi sinne saa asennettua myös vesipisteen. Tunnelmallinen viinikellari on oivallinen nestemäisten aarteiden säilytykseen. Spa-osastolla pääset nautiskelemaan löylyistä ja poreista, joko yksin tai ystävien kanssa. Kellarin kruununa on iso askarteluhuone, jossa on tilaa isommankin porukan illanvietolle tai vaikka biljardipöydälle. Kellarikerroksesta on kulku myös suoraan ulos ja autotalliin. Piha-alueet on suunniteltu helppohoitoiseksi. Paljon tyylikästä terassia ja lasitettu kesäkeittiö. Päiväkoti, ala- ja yläkoulu noin kilometrin säteellä, kauppakeskus Villa noin 1,5 kilometriä ja Hyvinkään juna-asemalle noin 2 kilometriä. Kun haluat tulla tutustumaan tähän upeaan kotiin, soita mulle. Kuulemiin! Ota yhteyttä, me välitämme.